Hyvät matkustajat, saapumme Ouluun. Kiitämme kaikkia matkustajia. Tervetuloa uudelleen. Bästa passagerare, vi anländer till Göteborg. Vi tackar alla passagerare. Välkomna åter. Ladies and gentlemen, we will arrive in Oulu. Thank you for traveling with us and welcome aboard again. Ja vaihtoyhteys Oulusta. Rovaniemen suuntaan lähtee raiteelta 2. Ja tämä juna saapuu Oulussa raiteelle 3. Ja ovet aukeavat kulkusuuntaan nähden vasemmalta puolelta. Ja junan henkilökunta toivottaa kaikille oikein mukavaa viikonloppua. Tässä nämä laukut oli. Teillä oli siinä omat kapsakit siinä ja